No niin, tässä kaikille mä oon Kossu 007. Nyt mä pistän teille tämmösen uuden Fortnite-videon. Ja tää Fortnite-video on vähän erilaisempi kuin yleensä. Tää on tämmönen, missä minä, Sanni ja Hegementin Creativessa vetää yhtä escape-mappia. Eikä se oli semmonen mappi, missä meidän piti yhdeltä saarelta karata. Ja siinä oli erilaisia kenttiä ja meidän piti päästä niitä eteenpäin. Ja tää oli tosi hauska mappi. Että se oli nice. Ja jos te tiedätte jotain hyviä Creative-mappeja, mitä mä voisin vetää mun friendien kanssa, niin kertokaa kommenteissa vaikka sen koodi ja minkälainen se kenttä on, niin olisi kiva käydä testaa jotain, jos te tiedätte jotain hyviä kreatiivia kenttiä. Mutta joo, ja mä pahoittelen, että mulla kuuluu toi tuuletin tolla videolla, koska silloin kun mä kuvattiin tätä vähän aikaa sitten, niin oli se ihan saakelin kuuma, niin oli pakko pitää tuuletinta, että se nyt hurisee tuossa taustalla, mutta joo, ja toivottavasti pidätte videosta. Jos pidätte videosta, niin muistakaa jättää tykkää, sitten ottakaa kanava esittää vielä. Ja käyttäkää Fortnite ja Item Shopissa ihmeessä mun Support the Creator-koodi Kossu -007. Muistakaa päivittää se 2 viikon välein. Mut joo, ei mulla mitään muuta, että toivottavasti pidätte videosta. Mä oon Kossu 007. Nähdään seuraavalla videolla tai streamilla. Cruise ship escape. Ollaan risteily. Ruotin laiva. Deadly disease is infected the island. Find a way to escape the island before you get infected. Okei. Okay. Eikä. Täällä joku sairaus. Tai sairaus on se, että sen paikat menee pahasti jumiin. Noni. Kyllä. Mut meidän pitää löytää se täältä saarata tie pois. Mihin sä meni? Yritit tehdä kokeilin asioita. Siis hetkonen, kuolitsä kun sä putosit tästä? Siinä on mä menin tuonne laidan päälle ja... Oh, siitä se mitä? Otti. Tässä on Hege. Tästä voi pomppahtaa. Tästä kohtaa. Tässä on pomppulauta. Voisi tosta mennä ylös? Fuck. No! Sun pitää hyppää sen lampun täällä... päälle kai. Hei, mä oon täällä ylhäällä. Ai, oot sä siellä katolla? Ei. Joo. Miten sä pääsit siihen? Tulkaa täältä toiselta puolelta. Kiertäkää täältä toiselle puolelle. Ja sitten siinä on toi punainen varjo. Siitäkin. Me... Siinä on se penkki. Mistä pääset? Portaat. Tuu tähän reunaan. Tuu tähän reunaan. Niin siinäkin on tommonen hyppy. Oh fuck. Joo. Siinä on näkymättömiä juttuja. No mitä täällä olisi? Hei, tuossa on jotain. Oh! Mä löysin kolmanteen. Se on tässä on tämmönen pudotus. Missä? No niin, meidän pitää lyödä meidän viisat päät yhteen, että me saadaan tää ratkaista. Missä sit? Mitä se on? Hetki vaan! Missä? No. No niin, sanoo. No niin. No niin. No niin, vielä Hege. Ja kolmas kerta toden sanoo. Toi! No niin, nyt kuvitelkaa tuotte kissoja putkessa. No niin. Tuonne toiselle puolelle pitää päästä. Kuoleekohan jos osuu veteen? Kyllä. Varmaan joo. Haluatte testaa? No testaa sä. Testaa sä. Sä saat varmaan uija hyvin. Et kuole. Pitää parkouraa, hei. Parkour! Hardcore! No, sehän on mun lempiharrastus ja mä oon tosi hyvä siinä. Fuck, mä pääsin melkein. Oli melkein siellä. Oni, enää 2. No. Sun pääsi kattoo. Ha! Mitä enemmän huuta? Ha! Mä pääsen. Oho, noni, fika hyppy. Ha! Ei, miksi mä hyppäsin, kun mä en näe teidän hyppyjä nyt, paitsi tosta. Ah! Mä kuolin. Pääseekö tästä? Hei, tästäkin pääsee. Fuck, oni, mä pää... Tää vie... Täällä on trappi. Täällä ei tajua olla mitään muuta. Oota. Sanni, tsekkaa tää paikka sitten, kun mä oon mennyt. Oh, joo, tänne. Joo. Kyky. Heke, puto. Kyky. No. Mä äsken olin tulossa, mutta jäin Sannin lautamaan päähän jumiin. Oota. Tässä voi olla kuoleman barrieri. Onkohan tässä? En tiedä. Hyppyy! Ei ollu. Meidän pitäis päästä pois täältä saarelta, muuten meidän jalka alkaa kolotta. Täällä on checkpointti. Okei. Okay. Joo, itseasiassa mä löysin sen reitin. Se on täällä, mulla. Täällä on renkaat ja kaikki. Pitää vähän parkoura. No mennään sinne Hegelloon. Missä? Elikä. Tästä näin.
tohon. Mihin pitää mennä? Siinä on renkaat siinä kellon päällä. Peruta. Tai... Noniin. Ois vittu peruuttanut. Oh! Ja Heke, tää sun reitti oli väärä. Aha. Oikeas trolli. Joo. Kaiken tän jälkeen saakelit väärä reitti. No. Kun sä iloitsit, että jes mä pääsin, niin sitten pouu. Miks täällä kello? Ihmiset. No. Ei. No. Täällä mun luona. Onks se sinä alalla? On tämmönen kiva reikä. On tässä tällainen reikä. Miten me näet sitä? Et sä maus? Ei, no. No niin, pääsin. Niin. Aha, siinä on trappi. Ei sieltäkään siis. Ei, ei mutta... Se pitää väistyä. Ehkä tältäkään ei kyllä pääse minnekään. Ei tässä oo mitään. Kuolava. Perhana! Hei, mä löysin. Jotain. Mä löysin reitin sinne keskelle. Miten mä oon huomannut tätä aikaisemmin? Onks täällä se? Aa, tosta välissä. Niin. Aivan. Just heke tänne. Aa, joo, tuo puhut. No niin, löytyyhän se. Vitos taso. Tuolla. No niin, mäkin hain syödävää. Syöks mä tässä, onks tää mukbang? Mm, on. Okei. Okay. Mitä sä hait? Jaffa keksiä, joo. Mä just huusin kun iski nukkuu sulle, mä sanoisin, että mä hiljittää. Vois vaan tehdä semmosen pienen videon, missä vaan Sanni syömis montakin. Tai mun syömis montakin, no joo. Noni. Tässä on joku matto tää epäilyttää noin suuresti. Oota hekki, mä tuun. Mitä kautta sä menit? Mä sen jaffa keksiä. Täällä. Tuolla näkyy tollanen aukko. Aha. Varmaan tässä ei oo mitään. Mä jäin jumiin vessapaperiin. Miks tässä on mitään ponna? Aa, löyty. Löysit. Joo, mennät. Antakaa minä teen. Se on tossa kylpyammeessa. Noni. Mä luotan näihin mattoihin. Tässä taitaa olla se exit, joo. Yes. Buy tickets, insert tickets. Eikä meidän pitää täältä hakea nää jutut ja sit me voidaan mennä tätä reittiä. To the boat. Tästä pääsis sinne veneelle. Aa joo, Sanni fiksassa. Tai tajus. Mä pääsin tänne. Tulkaa, kyykky. Niin, tässä on insert tickets, mutta meillä ei oo tikettejä. Oi, olin tosi lähellä! Minkä kanssa? Ei kun, ja sit kato, Sanni sinne osa näkymätön seinä, sit ei vaan pääse. Aa. Sanni, miten te ette pärjää? Mä melkein pääsen. Oh, mä pääsin tästä. Tässä on hylly. Siis mistä kautta? Aa, siis toiset kuulot. Tästä kulmasta, Heike. Noni, kattakaa meidän tiketti. Ja nyt meillä on meidän tiketti. Pääseekö tästä jonnekin vai tavamatta? Okei, elikkä varmaan voidaan parkkoraa tästä pois. Okei, insert ticket here. Eikä heitäks mä sen tonne? Joo. No. Mitä ei käynyt? Toimi, nyt se toimi. Ei kun siis pääsee kulkee tästä. Aa, niin tästä näin. Aa, no sitten me päästään tästä. Joo. Se näköjään onneksi. Noni. Mulla on tää yksi tiketti vielä mukana varmaan, kun se alkaa kysellä. Gotcha, ha. Okei, tosta ei. Ootko varma? No, hyppä sinä alas. Do it for the team. Team joukkue. Ok. Joukkue matomoikkuli puolesta, tee se. Haha. Gotcha! Oh, vitsi tälle. Joo, Sani, mä tiesin, että se oli se. En mä nyt muuten vaan sitä pakkaisi. No, tää nyt ei oo se. Gotcha! God damn it. Siis miten? Se on varmaan tästä jostain.
Joo. Noni. Jos Heike löytää sen, niin eiköhän mäkin. Noniin, nyt speedrun. Äkkiä veneeseen, Sanni. Tää on Titanic. Vuosi on 1912. Joo. Ei ottakaa, mä hakee jätskiä vähän tässä vessassa. Ui juma. Ostetaan vähän eväitä. Täällä, okei, vessossa ihan varmaan löytyy jotain. Tässä on... Oh, mä löysin ove. Sanni, kerro miten me päästään tonne. Oota, kun mä oon nyt täällä keittiössä tekee vähän ruokaa. Aha, näkee, mikä sanoo... Ei mulla voi leipä. Mikä sanoo, en mukaan oikeassa paikassa. Mä vessapaperit vie jonnekin. Hei! Kato! Kato! Miten sä pääsit? Aaaa! Mä yritin etsiä tommosta. No niin, nyt pompit vaan sinne. En pääse. Kasi! Siinä vessapaperin rulla, siinä. Ja sit pomppaa sen päältä hyppäät. Tässä on checkpoint. Sinne sun takan... Sinne, ei sinne toin sun takana olevalle. No niin. Mitäs sit? Mä ollaan jossain oudossa. Tältä näyttää mäkkäri, mäkkärin takahuone. Tällainen lähtee taukotilaan ne mäkkärin työntekijät. Ne tuu hyppimään vessapaperin päältä vessakoppiin. Ois kyllä aika läppä. Tää on joku sokkelo. Tää mä löysin portaat. Täällä on portaat. Aika... Ihan kiva sokkelo. Saa kyllä vaikeita päästä taukotilaan ja mäkkärissä. Checkpoint. Ne mäkkärin. Oh, tossa on tänne! Hei! Tänne pääs. Tää on meidän huone. Näis. Voi, mitä pieni keittiö söötti. Musta tuntuu, että se on tää reitti. Joo, tänne. Ei ollutkaan. Millä no, apetu. Tuu siitä, missä olet niin, it's not that easy kohta. Niin sit pitää vaan mennä kyykkyyn. Hake, oota! Pääsin sen paikalleni. Oota. Eikä oota. Älä liiku. Ai vittu. Mä olisin voinut tulla jukettaa sen trapiin, mutta ei sitten. Ai. Ei helvetti, mä olin ihan saatana hikin. Mä kiitti sen. Ole hyvä. Mä sen varmaan ite kuolla. Noni. Täältä pitäis olla. Mutta toihan... Me tultiin. Niin, mut... Niin kuin me käytiin tuolla, mutta me ei päässyt tänne. Täällä on portaat. Checkpoint. Mut mitä me... tästä. Joo, tää on se reitti. Noni. Hyvä, oi! Let's go. Me äkkiä kattoo, onks siellä mitään. Ei jotain trappeja vaan joka paikassa. Ei siinä ollut mitään toista reittiä. Kato, onko siinä mitään muuta niinkö siinä alhaalla mennä. Tästä pääsee. Where do we go here? This is very tight. Hei, varmaan tänne ylös. Kuuma! No niin, ilmeisesti no, on. Niin on. No niin, ilmeisesti on. Mitäs ton ove avaa? Jättäkää toi ovi tulee auki. Mä pärin ispelmaa. Pysykää siellä. Hei, no niin, tulkaa vaan takas. Tää ovi on näin auki, niin pystyy hyppää tänne ylös. Uskaltaaks joku hyppää tohon tulee? Mä hyppään tulee. Au. Jos tänne hyppää. Ei kannata hyppää tuleen, vähän kuuma. Hei, täältä löytyy renkaatusta. Tänne. Just sinne. Joo. onks tää se loppu? Päästäks me Titanikkiin tai Titanikista? Joo, täällä oli. No checkpointti. Mulla on ihan varmaan lähellä. Eiks mä oon taas siinä saatana laivassa? Siis me lähdettiin toisesta laivasta. Se toinen laiva on tuolla. Niin mitäs tonne pääsis? Täällä ei oo mitään. Ihan aivokuolleet. Tästä löytyy. Nyt löytyy. Miss? Mistä? Tästä kohdalta. Okei. Okay. Kova. Hyvä heke. Hei täältä. Alta. Mä oon puhelimella. Joo, tästä vedestä läpi. Tippuu vaan. Joo, tästä vedestä. Wow, tää on trippi. Sit siitä vedestä sanon. Sitten äkkiä fast as fuck boy. Aha, me ollaan täällä puolella. Mä en tehnytkään, että hienolla risteilyllä on tommosia roskasäkkejä yhdellä kannella. Hei, menkää sitten passoilla läpi. Okei, ja sit siinä on sellainen hyppykohta siinä
tuota, joo, löytyy. Just siitä. No niin, roopeleus. Mikä tää on? Tulee se reikä siihen. Hetkinen, oota, mikä se tossa? Ei. Noni, tää on huono. Mä painan sitä respawn. Ei sinne ylös siitä tota laatikon kautta. Mä löysin. Joo. Eli tääkin on nyt siis vaan trappihuone. No ei, kun meidän pitää tää Harry Potterit. Miksei juoksu tästä läppiä päälle? Anteeks! Ei niinku, mehän pitäis paras olla kohta. Checkpoint! Sen... onks ne renkaat? Oh. Eikä vaan mene. Kävelet sitä päin vaan. Kävelet sitä päin vaan. Hyvin. Noin. Eli? Siitä pitää pomppaa noilla. Jo tohon noin. Onks vähän liian helppo? Toinen siinä verhon päältä, mikä verho. Varjon päällä. Aa, nyt hei, sit pitää hypätä tän päällä. Tän kaktu, tai mikä tuon toi palmu. Eli tän yli toho, sit tohon palmun päälle. Okei, sit pitää ländää sen savupiippuun. Miksi mä en syltä tonne? Vitsi, mä menen yli tosta saakeliin. Sun pitää tähtää niin reunaa, jos sä haluat päästä. Siinä. Se ei niin. Anna sun mennä siihen. Niin, mutta nyt. Jes, mä tein se. Mene tästä. Oot siis savupiipu päällä vai? Oo, mut mä en tiedä, onks tää väärä savupiippu. Ei pää! Vähän mietinki. Sun ei pidä hyppää savupiippu, sun pitää hyppää mahdollisimman pitkään sen toiselle puolelle venettä sinne tämmöselle samalle tasolle. Mä lensin liian pitkälle. No mä tiedän nyt minne pitää mennä. Mä yritän nappaa sen checkpointin. Siinä checkpointit. Siis, joo, okei. Okay. Me nyt toivon, että me respawnaa sinne tota. Niin, respawnaatteks te vai? Te spawnaatte sinne. Me oikeesti toivon, että kun tän kehittää ihan kunnon hiertymät. Hetkinen, mihin mä läntäsin? No niin, nyt! Ei! Luojan kiitos. Hyvä Hege, pääsit sä? Joo. Meidän pitää mennä Hege tonne tota, tonne toiselle puolelle. Voitteko ottaa mua? No jos... Täällä mä otetaan. Mä voit tulla tänne. En mä pääse sinne enää. No pääset, sulla on auto. Sanni, tää on niinku... Tää ei oo mistään musta kiinni nyt, vaan tää on susta kiinni, että me päästään tähän loppuun. Löysit sä yli? Mikä huuto? Mitä on todellista? No niin, nyt sä osaat sen. Ja itkettää tää asia. Ja mulla on niin hikiset kädet. Sanne. Joo! Eikö mä tahalleen täällä hypi ohite? No mä katon vaan tästä seinän läpi. Noniin, tuu, täällä meni liian yli. Noniin. Joo, nyt tähän. Olenko minä tässä nyt? Nyt te, menet vaan tähän, kävelet tähän ja wii. Mitä? Minne? Kävelet sinä semmosia sinisiä pattia vai mitä onkaan siinä yhdessä kohtaa, niin kävelet sitä päin. Wii. Pääsit. Hei, tää taitaa olla muuten loppu. Onko? Katsotaan, mennään tänne alas. Ei kun otetaan sitä Hegeä. Ah, no mä menin nyt. Vaan tästä alas tän checkpointtiin. Kivas map feed, okei joo, feedback. Mä ainakin tykkäsin tästä kentästä. Sanni, 1-10, paljon sä annat tälle kentälle? 9,5, koska se oli niin vaikee tuo loppu. Okei, okay, no mä varmaan joku 9,5 on hyvä. Paljon Hegeä antaa. Noniin, Hege, tää on mapin loppu täällä. Tuu tänne alas, mä pääsin. Mä yhden kerran pääsin ja sit mä lensin yli tässä. Mekin jäi ihan sen laidan reuna. Mistä? Secret room. Mistä? Mä haluun nähdä. Ui. Mä haluun nähdä. Mistä sä pääsit? Ui. Täältä kulmasta Roope. Täältä... missä se sohva? Aa. Hyvä, räjätit itses. Oota, rocket ride. Yeah. Jos mä kuolen, niin spamnaaks niitä aseettenkaan? Ei varmaan.
Tää vie. What? Minne mä meen? Mä tuun perässä. Hei, pastelli. Sanni, rocket raidaa mut. Ok. Tonne päin. No ei, ehkä mieluummin tonne mappiin päin. Mä voin lentää sitä. Siis pitäis antaa tästä mappista joku arvosana nyt. Niin. On, mä jätän nää sinne. Mä annan mapille 6/ kassikiertymä. Oh, vähän ylemmäs seuraavan kerran. Oh! Hi! Jee! Yeah. Hetkinen, mun singot jäät, kun mä kuolen. Wee! Mä menen takas alkuun. Kuolit sä? En mä oon vielä kyyvis. Wee, loppu räjähys.